vaikka nämä on puolivillejä eläimiä metsästä, niin kuitenkin ne on jonkun omaisuutta. Omistusoikeus määritellään sillä merkillä, mikä korva on tuohon tehty. Eli porot haetaan syksyllä, käytetään täällä Sallan pohjoispaliskunnassa, käytetään tämä kiima on niin kuin se rykimä on se, mitä käytetään hyväksi porohoidossa. Eli uroshirvas ottaa itselleen semmoisen naarastokan, mitä se alkaa paimentaa. Siinä saattaa 15-20 poroa ja pitää sitten semmoista tokkaa kasassa ja sitä hyödynnetään poron ettotöissä, niin pitää sanotaan etsintätöissä. Eli täällä on sitten mönkijämiehet ja mönkijämiehet. Helikopterit kokoo näitä pikkutokkia täältä kairasta ja isommaksi tokaksi ja sitten iso tokka ajetaan pikkuhiljaa porojen vauhdilla ajetaan sellaiseen erotteluaitaan, joka sekin on äärimmäisen hieno järjestelmä. Siellä on juottopusseja ja kaikenlaisia eteisauluja ja tämmöisiä, mitä siinä kutsutaan. Sitten on se varsinainen erottelurinki, kirnu, miksi kutsutaan sitä rinkiä, mihin ne viimeksi sitten otetaan. Ja Juman kekka. Sinne otetaan sitten tietenkin niitä poroja pienissä erissä sisään sinne kirnuun. Ja nyt näin, siellä katsotaan muun muassa ensivaiheessa se, että siinä peuravasoja, eli poron lapsia, katsotaan semmoisia, jotka ei ollut kesällä jos ollut kiinni, että olisi niin kuin koronmerkitty omistajalleen. Ja nyt siellä otetaan nämä porot kiinni ja niille peuravasoille, joita ei merkitty, niille pannaan keltaiset numeroloput kaulaan. Ja sitten ne lasketaan taas semmoisen toiseen aitaan, missä ne saa olla emiensä kanssa. Ja sinne mennään sitten, kun nämä kaikki on saatu laputettua, nämä porot, niin sinne menee pari uskottua miestä katsomaan, että mihinkä äitiporoihin se liittyy, se vasa. Ja jos sanotaan, että se on 21, se on vaikka enskan poroon kiinnittynyt. Se liimautuu siihen ja seuraa sitä äitiä. Niin sen mukaan se pannaan ylös, että 21 on enskan poro ja 15 vaikka Maurin poro ja niin edelleen. Ja sitten ne otetaan uudemman kerran sinne aitaan. Ja sitten ne lappuporot otetaan ensin kiinni ja ne koron merkataan sitten sille isännälle, jolle se kuuluu. Ja sen lasketaan sen jälkeen useimmiten kasvamaan vielä hetkessä aikaa. Ja näin se sitten siinä tapahtuu. Ensin erottelussa sitten katsotaan tietyn ikäiset, että vasoja on suurin määrä, mitkä lähtee teuraaksi. Ja sitten on tietenkin näitä aikuisia, jotka on niin kuin jo, katsotaan hampaissa, katsotaan yleensä, minkälainen se on se tilanne. Ja että lähteekö se sitten viimeiselle matkalle vai jatkaako se vielä jälkeläisten kasvatusta seuraavana talvena tai keväänä. No, sitten sieltä tapahtuu myös jalostustyötä samalla, että siellä valitaan nämä parhaat yksilöt, valitaan, jotka lähtee jatkamaan elämää ja lasketaan takaisin kairaan juoksemaan. Ja sitten siellä hirvaita kuohitaan, että koska ei saa olla liian paljon urosporoja tuossa porukassa, muuten se se systeemi menee sekaisin ja tulee turhaa taistelua.
sitä kutsutaan puremiseksi, mutta käytännössä se on, että siemenjohtimet niin kuin erityispihdellä, niin kuin ne kastroidaan, ne porot. Kierretään hyllyjä ympäri. Jaha, häijyt tuloa tänään. Menee. Kato, mies makaa tää. Hyvä. Hunajata täällä. En pitää varmaan sitä yksi kahvipannu. Joo. Kahvipannu. Pannu tää. Älä lähtää. Pannu parisella. Hieno homma, hieno homma. Se hymy, kun on vähän rakoja hampaita. Eikö siis on muuten tässä? On muuten. Tuli! Oho! Heija! Voitko tässä? Paliskunta on 56 ja paliskunta on niin itse asiassa osuuskuntia tavallaan. Ja niitä eduskuntahan määrittelee sitten, että paljonko poroja saa olla koko porohoitoalueella, jota reilu 200 000 niitä on. Sitten joka paliskunnalle määrittelee se oma elolukumäärä, että paljonko siellä saa olla eläviä lukuporoja. Aina. Ja sen mukaan se määrittelemässä teurasprosessia. Täällähän on itärajalla, missä me ollaan, niin täällähän pedot verottaa aika paljon noita poroja. Ja kato on varsin tänä vuonna aika hurja. Vasoja ei ole tullut niin kuin normaalisti pitäisi tulla, että ja on karhuja, susia, ilves ja ahma, niin täällä on ne suurimmat ja kotkat tietenkin omalta osalta. Tämmöistä tämä etelän poromäärä heittää täällä.